terve! Ja täällä taas on Viltsu. Pelaillaan tällä kertaa Minecraftia. Täällä on todellakin minun synttärit. Pari kamoakin on tässä. Kappekola. Miksus pelailee. Ja tätä yhtään ei edes oo olemassa. En mä nyt tiedä, kutsutaan vaikka feikkijäväksi. Feikkiä. Sä oot huijattu ja ei sä oot feilattu. Mikä? Mono. Feikkijävä mono. Hashasha. Minun superjäbä. Porkkana kasvumaailmani. That's it. Mä haluun tuplavauhtia porkkanaa. Oletko sinä ihan No! No! Oletko sinä ihan oikeesti kapeko? What now? Kyllä minä olen kapekota ja minä olen Sinä oot Rot, eikö se toimi? Sinä oot hyvä, sinä et oo paska. Tuo redstone kohtaan meni paska. Mikä versio sinulla on kapekolla? 1.6.2. Osaatko tehdä serveri? Minun kaveri osaa. Minä yritin tehdä serverin, mutta kun mun tietokone crashasi, koska mun uusi tietokone, mä en löydä sitä siis mun tietokonetta, mikä mä käytän, mä en löydä sitä, mä saan käyttää mun vanhaa tietokonetta, joka on oikeesti 13 vuotta vanha. Eikö se toimi enää se sinun kone? Toimii se, mutta mä vaan se sitä. Onko se pois? Se moni hyvä hukkaa kaikkia. Joo, mä olen isoimman maapallon hukkaa. Missä se maapallo nyt oikein on? Mä tein koneen. Paskakoneen. Paska. Ja se on hyvä laji, niin mä en tiedä sillä oikein. No mistä tää se oikein pystyy? Ei oo Mitä tehdään servu? ja. Ei se tiedä. Osaan minä, mutta meni paskaksi. Minä, Kun se kysyy joka kerta java. mun java on hyvä. Mulla on täysin java. Mä osaan tehdä servuja, mutta se maksaa. Voit sä tekee crackets. Joo. Mä teen crackets. Mä en suosittele crackkejä. Mä teen crackets. Jasper Okke on pihalla. Kuka on pihalla? Lähteekö se? Joo. Every time I'm playing on Minecraft. Di. Mä tein savukoneen. Ehkä voi joskus kappekolla tehdä serveri. Saanko mä olla sitten admin? Mitä? Onko sä tehdä saanko mä olla admin jossakin servu? Mä haluan olla yksi on. Kokeillaan tehdä niin saa tulla jos tulee. Saaks mä olla yksi ovnereista? Koska mun nimi on, tai mun nimihan on Mr. C. Mr. C. Siis Se on katsottuna. Pääsenkö mä yhdeksi niistä ovnereista? Et! No kiva. Okei, pääs. Aro mitä? Haluaako joku omistajaksi? Mä halusin ovneriksi. Sä pääset adminiksi. Mä en tahdo olla omistaja. Mä sen takia, koska se on raskas. Vai haluatko olla pitäjä? Admin. Okei. Admini, mä voin ottaa sulle flingin. Et sä voit lentää eläimillä. Jee, mä tiedän. Se on hauska lentää. Yhdessä servussa mä oon admin ja mä saan lentää. Missä? Mä en muista sitä. No se oli, oliko se joku. Se on mun kaverin yksi servu. Se on vaihtanut IPtä. Tai se IPtä. Se on vaihtanut sitä. Mä en enää. Se pitää mun luotua, että se tulee IP. Se on ruottalainen servu. Ja se kysyi koulussa viime vuonna, niin kun se lähti 7 koska viime tuosta. Niin se kysyi, kun haluaa olla admin. Mä olin ensimmäinen, joka sanoi admin. Niin koska mä olin ainoa, jolla oli oma tieto koko koulussa, paitsi kutoset, koska niillä oli saa MacBooks. Mä en oo missään saanut sääntöä. Niin, se kysyi, jos mä oon admin, ja nyt se on vaihtanut IPn, mä pääsin sisälle enää. Ai Podsoni, katoppa.
Pääsetkö sä meille tänään yötä? Joo, ehkä. Viltsu, kuin hyvä laatu sulla on? Ai missä? Kun sä teet videoita, onko sulla hyvä laatu? No miltä näyttää? Niin, mut meinaa siis, kun katsoo sen video, se on eri laatu. Ihan hyvä. No sitten. Mulla on tosi hyvä laatu. Capricola on my best friend. Ormeivinat. Miten tuo oven saa? I don't tell you. Rakentaa sitä niin, että se rakentaa eri. Mä en tiedä, miten sä voit. Ovia ei voi aukasta. Ai tässä. Niin. Sitten mä en pääse ulos. Hauskaa sniikata PD2. Tai siis 3. Tai mä en oo pelannut 2. Ei kolmosta ole olemassa. Ai PD. Okei, se oli 2. Me sekoitin 3. Joo, sehän oli 2. Joo, 2 on ollut. Mä oon 21 vuonna. Mun 21 vuonna paska. Mulla esitietokone on se, mutta se poisti sen takia, koska se tarvitsi lisää tilaa. Jup. Vei liikaa tilaa. Mulla on jo kohta tyhjä tila, kun mä oon ladannut niin paljon skinejä. Mulla on semmonen ihmeskin. Siinä on semmonen kriipperi. Sillä on kravaatti tässä semmonen punainen kravaatti, sitten se on musta. Ja klaatti. Ai PD2. Ei, kun Minecraft. Kato, näin voit tehdä creepy-valot, jotka välkkyy. Vaikka vessaan. Sitten mä oon tästä nyt. Kato. Viltsu, tehdään tänään spesiaali. En mä tiedä, haluunko mä. Minullehan ei sanota noin, tai siitä tulee olemaan enää minun se... Ei, kuutelkakkaa nyt. Mä tein creepy-vessan tänne. Ai, Lataako Sonic Xen? Tiedätkö, peli? Kauhupeli. It's Tiedätkö sie edes Sonic Xeä? Fuck yeah! Fuck yeah! Ah! It's fuck yeah! Ah! Fuck! That's a police car. Ormeivinat. I gonna die. It's creepy car. Now I gonna go back to sleep. They see me rolling. They hating. Patrolling it, relax me, running dirty, rocket me, running dirty. Running dirty. My music so loud. Yeah, I she's find running. patrolling it, relax me, running dirty, rocket me, running dirty, rocket me, running dirty. Koulussa kaikki puhuu koksana, kaikki alkaa aina nauraa, kun mä luen hirveen luilla. Ai laulat. Ei, koska ehkä mä osaan nopeampi laulaa. Tarkoitus me running dirty, tarkoitus me running dirty, is me rolling, hei okei, mä osaan laulaa. Koulussa, niin mä luen niin hirveen lujaa, koska mä oon oikein hyvä siinä. Niin kaikki alkaa aina nauraa ja opettaja vie mut ulos aina mun pitää lukea ulkona. Nope. Että sun tulossa sä voit niin nopea. Joo, myös mä luen hirveen nopea äänellä, mutta te kaikki alkaa nauraa, kun mä keskityn sit siihen, että on ulos. Lot. Ai, se on totta, se on taurallista verkosta. Kaikki hakkaa toisiaan. No minä taas hakkaan kaikki muut, vai sinä saanut turpaa. Minä mäkin koska saa turpaa vaan sen takia, koska kukaan ei usko päälle. Tei creepy-valot tänne. No, meidän koulussa on yksi, mä hakkaan kaikki pois, sillä on onnistunut. Nope. On se semmonen, että jos mä vaikka hakkaan sen joku päivä, niin vittu menee ilkkumaan seittosuuko. Mikä hakkaa? Wow! Mä tein creepy-valot. Se kutoset hakkaa meikäläisen. Rakis. Tosiaan. Seittos. Kato, näin saat Meillä helposti. on vain... Kato, näin saat helposti nostettua valoja.